niin, kuvataan tääkin nytte. Tääkin silta tässä. Kuvataan tääkin sitten nytte. Kun me ei olla kuvattu mun mielestäkseni tätä talvella. Tää on kesällä mun mielestäkseni kuvattu. Kerran mä oon kesällä tän kuvannut videon YouTubeen, mutta en oo nyt kuvannut mitään videoa tästä, niin kuvataan se nyt sitten, kuinka, minkälainen paikka tää on. Tässäkin on aikamoinen rakentaminen, kun tääkin on rakennettu tänne. Kävelyt tähän. Ja tällaista, ja täältä huomaatte, näkee heti. Vesitornin näkyy täältä hienosti tuolta rannasta, missä mä olin. Eli tuolla rannassa olin tossa puskan juurella puhumassa ja kuvaamassa tänne päin. Tossa laiturilla en käynyt. Tossa olin puhumassa puhelimeen. Ja katoin tänne päin videolla, että vois tänne tulla kuvaamaan. Täältähän se hienosti näkyy. Vesitorni näkyy. Joo. Jatketaan eteenpäin. Tästäkin tulee aika muhkea lenkki tulee tästäkin. Nyt on ulkoiltu sitten aika mukavasti. Mitäs toi meinaa? No ei kuvata sitä sen enempää, mutta näytettiin se vaan nyt, että ei, kun kattoo kuvaa, niin ei oikein jollakin ei järki päätä pakota, kun tollasia pitää tehdä täällä. Lumesta lyönkö kohta paskaks tommosen noin, niin katsotaan videolla, kun meitsi vetää ton paskaks, niin saatais hyvää videoa, mutta en nyt rupee riehumaan, kun ei oo meikäläisen kuullut tapoihin lähtee riehumaan. Joo, tältä puolelta tää näyttää tää järvi tän näköiseltä. Tän näköiseltä näkyy tää uimaranta tältä puolelta. Joo, tän näköisesti. Ja jatketaan sitten vaan eteen matkaa sitten. Näin. Mutta katsotaan taas vähän matkan päässä, että mikä se siellä näkyy. Onko se näsin neula? Sieltä se häämöttää. Joo. Jaa, täällä on taas tämmönen kuva. Tämmönen tehty tänne. Kuvataan nyt sekin sitten, että mikä tänne on tehty. Sellainenkin on siihen pörstäytetty. Saatiin sekin sitten kuviin. Tai täällä on nuorison tekeleitä, kenenkäs muun. Ja tällaista, niin ei tässä sen kummempaa. Mä jatkan tästä matkaa vielä johonkin suuntaan ja kohta lähden sitten kotiopäin. Eli että katsotaan, että tämmöiset lenkit oli tällä kertaa. Kameralla mä en ole nyt kuvia vielä räpsinyt. Ei ole vielä sattunut hyvää kohdetta kohdalleen, mutta kai se jossakin vaiheessa sitten jotain saatais kuvattua alle ja kattokaa. Missä se näkyy? Vittu kun mä en saa tulla. Siinä se näkyy, siinä. Oi, mikä lentokone sieltä saatiin vielä. Lentokone tähän viimeiselle näin. Tällaista. Näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.